Tässä on Suomen ainoa ja oikea koripallon Dalai Lama. Hei! Joukkueelta väitellä olen kunnossa. Sampsa Rekonenkin on nähty harjoituksissa. Kaikki on hyvin olla leirissä. Sampsa Rekonen, pelot oli ottamassa. 2 viikkoa sitten aloitettiin valmistautuminen tähän ottelusarjaan. Tiedettiin vastusta, tiedettiin oma sijoitus. Alku meni aika pitkälle jätkiin parannellessa, jätkien vaivoja. Me ollaan huomenna lähdössä uuteen kaupunkiin. Tänään vedetty viimeiset valmistavat harjoitukset. Innostus on käsin kosketeltavissa, huokuu semmoinen varmuus. Todella mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu huomenna ja koko tässä ottelusarjassa. Me mennään huomenna erittäin äänekkääseen uuden kaupungin Pohitulliin. Ja siellä varmasti kohdataan Hai-lauma, joka tulee kovaa vastaan, mutta mä uskon ja koko joukkueessa on tällä hetkellä sellainen henki, että me tullaan hoitamaan se ottelu ja koko tämä sarja. Nyt on myöskin teistä kiinni, että me tarvitaan teidän apua kotiottelussa ja sen jälkeen katsotaan, mihin tie meidät vie. Tervetuloa! Let's pull the basket sharks in the Kakakator.